ja joten on varmaan vanhoja täällä uusia minuun. Minun nimeni on Markku Virtanen, Sakari Kalliomaa. Hänet tavasimme siellä Joensuussa teologisissa. Minullakin oli toinen ammatti ja olen matematiikan opettaja ja sain halu opiskella hebreaa ja kreikkaa. Ja sitten siihen tuli paljon muutakin, että opiskelin myös maisteriksi. Voi kuitenkin näin, että, ja voin sanoa ihan rehellisesti, että se, että teologian maisterin paperin sieltä sai, ei ole mitään sen verran rinnalla, että sain oppia tuntemaan Sakarin. Tällä kertaa minun aiheeni on valvominen. Erityisesti tahdon muistuttaa itse tutkistelusta ja Jumalan armosta elämisestä. Ilmitään rukoukseen. Herra, kiitos näistä päivistä. Kiitos jokaisesta ihmisestä, jonka olet tänne johdattanut. Suo hyvä Jumala, että sinä siunaisit nämä päivät omalla läsnäolollasi. Siunaa meidän tutkistelut. Herra, siunaa meidät. Jeesuksen nimessä. Amen. Jeesus sanoo Matteuksen evankeliumissa käännökseni mukaan näin. Valvokaa siis, koska ette tiedä, minä päivänä teidän Herranne tulee. Mutta tuo tietekää, että jos talon Herra olisi tullut tietämään, millä vartiolla varas tulee, hän olisi valvonut ja ei olisi sallinut murtauduttavan talonsa. Sen takia myös te olkaa valmiita, koska ihmisen poika tulee hetkellä, jota ette arvele. Jos talon isäntä tietäisi, millä hetkellä varas tulee, hän valvoisi. Meillä on suurempi syy valvoa, koska me emme tiedä, milloin Jeesus tulee takaisin. Puhe Jeesuksen paluusta ei koko maailman historian aikana ole ollut ajankohtaisempi kuin se on nyt. Mutta valvomiskehotus on alun perin annettu apostoleille. Koska varoitus ei ollut tyhjää puhetta ja tuli siis tarpeeseen, siis apostoleillakin, siis jopa heillä oli mahdollisuus nukahtaa. Eli luopua uskostaan. Päinvastoin kun kuulee toisinaan väitettävän, Raamatun mukaan uskovan on todellakin mahdollista luopua uskostaan. Esimerkiksi kylväjä vertauksessa Jeesus sanoo, ja mitkä kalliolle putosivat ovat ne, jotka kuullessaan sanan ottavat sen ilolla vastaan, mutta joilla ei ole juurta, ainoastaan ajaksi he uskovat ja kiusauksen hetkellä luopuvat. Ajatus uskon kuolemisen mahdollisuudesta näkyy esiintyvän Raamatussa usein, ja olen tuohon niitä koonnut. Hengellisessä elämässä, kuten fyysisessäkin, nukahtaminen voi tulla huomaan. Henkilö ehkä vain huomaa irrallisia asioita, jotka yhtäkkiä vain alkavat vaikuttaa kovin epämääräisiltä ja suhteellisilta. Hän ei välttämättä huomaa näillä uusilla uskon ajatuksilla tai uskon elämään liittyvillä ajatuksilla mitään yhteyttä oman moraalielämänsä kanssa. Hän ei näe, että sillä, että hän kiertää
että näillä voisi olla mitään yhteyttä keskenään, koska ne tuntuvat niin erilaisia asioita. Hän ei ymmärrä sitä, että jos hän kiertää veroja, niin sillä voisi olla jotakin tekemistä sen kanssa, että hän jonakin päivänä on lähtenyt epäilemään, onkohan se Jumala olemassa sittenkään. Usein asiat, jotka äkkiseltään saattavat tuntua täysin odottamattomilta, voivat tarkemmin ajatellen olla aivan ennakoitavissa olevia. Ne ovat johtuneet joistakin asioista, jotka ovat siellä takana. Ja näin on myöskin hengellisen unelmaisuuden laita. Siellä taustalla on joitain syitä. Kun me teemme syntiä, niin silloin me hylkäämme Jumalan sanan. Emmekä silloin tahdo muistaa, että Herra näkee kaiken. Mutta kun me rukoilemme, me toimimme päinvastoin. Me haluamme, että hän on hyvin lähellä, näkee kaiken ja kuulee kaiken, mitä me sanomme. Me haluamme kokea hänen läsnäolonsa ihanuutta, me haluamme kuulla hänen äänensä. Näin me sekä kovetamme itsemme Herralle, että kaipaamme Herraa. On vakavasti kysyttävä itseltä, mitä minä todella tahdon? Miten minä todella tahdon elää jäljellä olevan aikani? On ymmärrettävä, että synti myös uskovan tekevä synti paahduttaa. Pyhä henki viihtyy pyhyydessä. Paavalin mukaan synti murehduttaa pyhän hengen. Malakian mukaan aviouskottomuus voi karkottaa pyhästä hengestä jäännöksen. Synneillämme me kartamme pyhän hengen täyteyttä ja hänen lahjojaan. Jeesuksesta on sanottu, sinä rakastit vanhurskautta ja vihasit laittomuutta. Sen tähden on Jumala, sinun Jumalasi, voidellut sinua iloöljyllä enemmän kuin osa veljesi. Pyhä henki viihtyy pyhyyteen. Mielestäni osuvasti mies nimeltä Filoteos on nähnyt synnin 4 vaihetta, ja näistä puhumme hieman. Ensiksi on houkutus, toiseksi on veljeily, kolmanneksi on taipuminen ja neljänneksi on vankeus. Houkutus tarkoittaa sitä, että mieleen nousee jokin väärä asia. Ja se ei itsessään ole syntiä vielä. Veljely tarkoittaa sitä, että ajatukset suostuvat keskustelemaan sen houkutuksen kanssa. Taipumisessa sydän antaa nautinnollisen suostumuksensa siihen houkutukseen. Ja vankeudessa sydän on väen väkisin ja tahtomattaan tekemisissä synnin kanssa. Mitä pidemmälle tässä synti on kehittynyt, sitä vaikeammaksi se tulee kitkeä. Puun taimi, se on helppo repiä pois maasta, mutta täysin kasvuinen puu, se ei tapahdukaan enää noin vaan. Siksi on viisasta katkaista sen synnin kehitysuraa mahdollisimman aikaisin. Mieluummin ennen kuin se on alkanutkaan. Ja siksi on hyvä karsia ympäristöstään houkutuksen aiheet. On viisautta kyetä myöntämään, että se mitä me kuulemme ja mitä me näemme, se vaikuttaa meihin, se menee ihan. Jos meillä on tässä graniitti ja siihen graniittiin tipahtelee vettä, pieniä vesikä,
kauan aikaan, niin vesipisarat lopulta menevät sen graniitin läpi. Kun se graniitti altistuu vedelle, niin se vesi tekee reiän. Samoin, jos me altistumme jatkuvasti medioista tulevalle roskalle, niin se muuttaa meitä. Ihminen on sitä, mitä syö. Me elämme toisinaan hyvin epäviisaasti, kovin vaarallista elämää. Mutta Jaakob opettaa, että oikeata Jumalan palvelusta on varjella itsensä niin, ettei maailma saastuta. Kaikkia kohtaamiamme paukutuksia me tietenkään pysty välttämään niin kauan kuin tässä maailmassa eletään. Siksi on taitoa tunnistaa oikealla hetkellä synnin seuraava vaihe, joka on veljely, joka on hyvin salakavalla, koska siihen sisältyy itsepetosta. Esimerkiksi, otan kuvitteellisen esimerkin, on joku ihminen, jolla on taipumus kevytmieliseen rahan käyttöön. Ja hän suostuu kulkemaan laukkukaupan ohi tai kurkkaamaan jotakin nettisivustoa, jossa myydään jotakin kalliita tavaraa. Nyt. No niin. Mutta kun hän menee sen laukkukaupan ohi, hän itselle ehkä selittää, että eihän se nyt mitään syntiä ole. Eikä hän tiedä, mitä hän tulee näkemään siellä laukkukaupassa. Mutta kuitenkin hän on jo sisimmässään lankinut, koska hän on suostunut veljeytyyn. Voi olla, että hän ei tiedä, mitä siellä näyteikkunassa hän näkisi, mutta hän arvaa. Toisaalta häntä ei välttämättä paljon harmittaisi, jos hän näkee siellä näyteikkunassa jotain, jonkun sellaisen houkutuksen, jolle hän ei voi mitään. Toisin sanoen lankemus, se tuntuu suorastaan ihanalta hänen mielestään. Tällaista on veljeyttä. Valvoa. Koska Jeesus kehottaa näin, niin täytyy olla niin, että siinä sitä kehottamisesta ja sen kehotuksen mukaan ojentautumisesta on myös jotakin hyötyä uneliaisuuden vastustamisessa. Näistä sanoista on jotakin hyötyä. Ja tämä Jeesuksen varoituspuhe luonnollisesti johtaa meidät itse tutkisteluun. Herää kysymys. Valvonko minä? Suosinko minä jotakin syntiä elämässäni? Toimiko omatuntoni vai onko se hiljaa silloin, kun sen pitäisi puhua? On tärkeää ymmärtää, että meidän omatuntomme ei ehkä toimi kuin sen pitäisi toimia. Ja me ehkä tarvitsemme jonkinlaista käsikohtausta. Pyhä henki ja Jumalan sanaa sidottu järki paljastavat meille asioita, joista me olemme oman tuntumme vaientaneet vuosikausien alistamisella. Ja sillä tavalla kadottaneet herkkyyttä. Daavid sanoo, katso totuutta sinä tahdot, salatuimpaan saakka. On tärkeää, että sisimpäämme tulee totuuden tuntoa. Totuuden valo, sillä sisimmästämme lähtee koko meidän elämä. Yli kaiken varoittavan varjele sydämesi.
sieltä elämä lähtee. Elämämme ei ole puhdasta, jos elämämme lähde on saastainen. Kun sisäpuoli puhdistuu, myös ulkopuoli, elämän vaellus alkaa puhdistua. Se ei tee konkreettisesti aviorikosta, joka ei tee sitä mielessäänkään. Kun Jumala tekee meissä hyvää työtä, se on huomattava tämä, se ei ainakaan aina ole sellaista, että me vain istumme kyydissä ja Jumala vie, vaan se on usein sitä, että Jumala panee meidät miettimään ja prosessoimaan asioita. Minä tutkin teitäni ja käännän askeleeni sinun todistustasi puoleen. Herra ei tahdo, että meidän pyhyytemme on vain teennäistä ja ulkokohtaista, vaan hän tahtoo, että se on aitoa. Erityisesti kiinnitän nyt huomioni niihin, jotka ensimmäisenä syntyy meidän mielessä, nimittäin ajatukset. Mitkä ajatukset ovat hallitsevia? Millaisia ajatuksia hellimme? Annammeko me ajatuksissamme kaiken kunnian Jumalalle vai omimmeko me sitä ylpeästi itsellemme? Mitä meidän ajatuksemme kertovat meidän asennoitumisestamme lähimmäisiimme tai itseemme? Me olemme sillä tavalla tottuneet omaan seuraamme, että me emme välttämättä itse huomaa, että me suosimme itsekeskeisiä, itsekkäitä, ylpeitä, ennakkoluuloisia, heikompia, halveksivia ja kylmiä ajatuksia. Mutta tämä sanon ihan sydämestäni nyt, että mikä minun mielestä on paljon kauheampaa, ei se, että me emme huomaa näitä, vaan minusta on paljon kauheampaa se, että me osaamme arvella, että meillä sellaisia ajatuksia on, mutta me emme välitä siitä. Ehkä me emme välitä siitä sen takia, koska muut ihmiset eivät näe meidän kaulamme sisään. Mutta Jumala näkee kaiken. Ja sitä on hyvä muistuttaa itsellemme meidän hillittömän lihamme tähden. Jos on häpeällistä, että meidän sikamaisuutemme paljastuvat ihmisten edessä, niin on paljon häpeällisempää, että se paljastuu Jumalan ja taivaan. Simeon profetoi Jeesus lapsesta. Katso, tämä on pantu kaatumiseksi ja nousemiseksi monelle Israelissa ja merkiksi, jota vastaan sanotaan. Ja myöhemmin jatkaa. Että ajatukset monien sydämistä paljastuisivat. Siis Jeesuksen tulo maailmaan merkitsee sitä, että ihmisten ajatuksiin todella kiinnitetään huomiota. Ja tällä tavalla monien kirjanoppineiden ja fariseusten ajatukset paljastettiin. Jeesus sanoo myös omille oppilailleen, miksi nousee sellaisia ajatuksia teidän sydämeen? On myös syytä palauttaa mieleen Jeesuksen sana, sisästä ihmisten sydämestä lähtevät pahat ajatukset. Kaikki tämä paha lähtee sisästä ulos ja saastuttaa ihmisen. Pahat ajatukset saastuttavat meidät. Usein se, mitä me ajattelemme lähimmäisestämme, se paljastaa enemmän meistä itsestämme kuin siitä lähimmäisestä, jota me ajattelemme.
Paisios kertoi esimerkin kolmesta miehestä puistossa. He istuvat siellä puiston penkillä ja heidän edestään kulkee kiireinen nuori mies, juoksijoukkoon. Ensimmäinen niistä puistossa istuneista miehistä ajatteli, että tuo poika on varmaan varastanut jotakin. Toinen ajatteli, hänellä on varmaan tapaaminen joku tytön kanssa. Ja kolmas ajatteli, hän varmaan kiirehtii Jumalan palvelukseen. Ne kaikki kolme miestä näkivät täsmälleen saman tilanteen, mutta he tulkitsivat sen eri tavalla, kukin sen mukaan, millainen hän itse oli. Meidän on hyvä terveellä tavalla epäillä itseämme ja oletuksiamme. Jos me näemme, että joku valvoo öitä, niin hän ei välttämättä käytä aikaansa kevytmielisesti. Jos joku on poissa töistä maanantain, se ei välttämättä johdu siitä, että hän on juhlinut koko viikonlopulla. Minä en välttämättä ole aina oikeassa. Minä en välttämättä ole tuleva nobelisti. Kun näen, että kaksi ihmistä puhuvat ja nauravat keskenään, he eivät välttämättä puhu minusta. Minulla ei välttämättä ole sitä, tätä ja tuota sairautta. Terve itse epäilys on hyväksi meidän mielenrauhallemme ja ihmissuhteillemme. Toinen Samuelin kirja, 10. luku, kertoo tällaisen tilanteen. Ammonilaisten kuningas kuoli. David lähetti palvelijoitaan lohduttamaan kuninkaan poikaa. Mutta tämä kuninkaan poika, muistatteko mitä hän ajatteli? Hän arveli ennakkoluuloisesti ja oman pahan sydämensä mukaan, että eivät nuo miehet mitään lohduttelijoita ole, he ovat vakoja. Ja hän häpäisi ne palvelijat. Syttyi sota, jonka ammonilaiset hävisivät. Paisios valitteli sitten sellaista menettelytapaa, että sielunhoitotilanteessa tämä sielunhoitaja ei yritä oikaista ihmisen kaunaisia ajatuksia, vaan päinvastoin myöntyy niihin ja pahentaa niitä sanomalla, no, tunnetaan sinä hänet. Jätä hänet oman rauhansa. Vastako sinulle nyt on paljastunut, minkälainen mies hän on? Tällainen tapa päällisin puolin rauhoittaa henkilön, mutta kaunainen asenne säilyy. Karrikoiden Paisios sanoi, tuollaisella tavalla minä rauhoittaisin itse paholaisenkin. Kun avioparista molemmat tulivat vuorollaan Paisioksen luo, ja nämä kertovat sitä, että tai tuota pahaa omasta puolisostaan, niin Paisioksella oli tapana puolustaa sitä puolisoa, joka ei ollut paikalla. Ja hän yritti etsiä lieventäviä asioita. Ja hän moitti sen omista virheistä, joka hänelle puhui. Ja hän saattoi hyvin myönteisesti puhua siitä, joka oli poissa. Näin hän teki molemmilla osapuolilla, siis sekä vaimolle että miehille. Tällä tavalla hän pyrki siihen, että se pariskunta vapautuisi niistä raskaista ajatuksista ja löytäisi jälleen rakkauden välille. Tällaisessa menettelyssä on sekin järki, että omia tapoja ja omia asenteita on huomattavasti helpompaa muuttaa kuin toisen ihmisen asenteita ajatuksia. Kun kukin menee omaan poveensa ja löytää syyllisen sieltä, ei toisen syyttämiselle jää tilaa ja ei ehkä halua. Saatana ei saa kristittyä tekemään syntiä sillä tavalla, että yhtäkkiä tulee jostakin
se ei ole saatanan tapa toimia, vaan saatana koettaa horjuttaa kristittyä ajatusten kautta. Armeijasta taisteluasemat kaivettiin siihen suuntaan, missä oli vihollisen oletettu tulosuunta. Sinne kaivettiin poterot ja aseelle paikka. Nyt saatanan hyökkäysten oletettu tulosuunta ovat ajatukset. Ja sen takia siltä suunnalta tuleviin hyökkäyksiin kannattaa varautua. Mutta joku saattaa kysyä, mitä ajatuksille mahtaa? Ei ajatuksia voi lakaista maton alle. Ja on sanottava, että tämä on osittain hyvin totta. Me emme voi kieltää ja tukahduttaa ajatuksiamme. Se ei ole toimiva eikä selvällinen lähestymistapa. Vieläpä on niin, että mitä enemmän me kiellämme itseltämme joitakin ajatuksia, niin sitä enemmän me ajattelemme niitä, koska se kielto sisältää itsessään muistutuksen siitä ajatuksesta, että sellaisiakin on olemassa. Ja on totta sekin, että monenlaisten ajatusten syntymiselle ei ihminen voi mitään. Se on tiedetty kauan. Vanha neuvo onkin, että et voi mitään sille, että mustat linnut lentävät sinun päästä yläpuolella, mutta voit estää niitä tekemästä pesää päästä. On ihmisen tahdonalainen asia. Jääkö hän elämöimään niissä ajatuksissa, joita hänen mieleensä on tullut? On eri asia nautiskella kadehditun henkilön huonoudesta kuin vain saada sytyke sellaisen. On eri asia nautiskella itsekehuista kuin vain saada sytyke itsekehuihin ja niin edelleen. Monet tällaiset pahat sytykkeet, mieleen luovahdukset sammuvat, kun niihin suhtautuu välinpitämättömästi. Antamatta mielensä kierreskellä synnin ympärillä sen enempää. Mutta mitä tehdä sitten, jos mieleen nousee sellaisia sytykkeitä, joita välinpitämättömyys ei hääräkään? Mitä tehdä sitten? Niitä ei pidä piilotella, vaan päinvastoin ne pitää tuoda Kristuksen valkeuteen, jotta hän ottaisi ne pois. Johannes Lyhyt sanoo näin. Olen niin kuin ihminen, joka istuu suuren puun alla ja näkee, kuinka monia petoja ja materioita on tulossa kohti. Ja kun hän ei pysty asettumaan niitä vastaan, hän rientää ylös puuhun ja pelastuu. Samoin minäkin istun keljassani, joka on siis hänen asuntonsa, ja näen pahat ajatukset kimpussani. Kun en kykene niitä voittamaan, turvaudun Jumalaan rukouksen kautta ja pelastun viholliselta. Luen tästä vähän vähemmän. Varjele mieltäsi äärimmäisen tarkasti. Heti kun tunnistat pahan ajatuksen, nouse sitä vastaan ja huuda Kristusta puoltajaksesi. Ja tuskin olet ehtinyt lopettaa, kun suloisin Jeesus vastaa sinulle. Katso, minä olen vierelläsi ja puolustan sinua. Daavid rukoilee, minun silmäni katsovat alati Herraa, sillä hän päästää minun jalkani verkosta. Mutta hyviä ajatuksia voi myös alkaa viljellä. Ja tämä Paavali opettaa hyvin selkeästi. Tosin tämä minun käännökseni, joka pyrkii olemaan hyvin sanatarkka, ei ole ollenkaan selkeä valitettavasti, sen huomasin vasta
niin paljon kuin hyväksi sanottua, jos on jokin hyve ja jos jokin kiitettävä. Näitä ajatelkaa. Hyvät ajatukset eivät siis ole kokonaan ihmisen tahdon ulottumattomissa, vaan niille voi alkaa tehdä pesää tai pesäpönttöä omaan päähänsä. Pauli antoi paljon esimerkkejä, mitä voisi ajatella. Me voimme esimerkiksi pysäyttää itsemme ajattelemaan, että miten paljon kaikkia hyvää Jumala on sinulle ja minulle. Kiitä Herraa minun sieluni. Äläkä unohtaa, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän, joka antaa kaikki syntisi anteeksi ja parantaa kaikki sinun sairautesi, joka lunastaa sinun henkesi tuonelasta ja kruunaa sinun armolla ja laupeudella, joka sinun halaimisesi tyydyttää hyvyydellään, niin että sinun nuoruutesi uudistuu kuin koti. Voimme herättää itsemme näkemään, kuinka kauniin luomakunnan Jumala on luonut. Kuinka Jumala on taas parantanut minut flunssasta. Varjonut siltä ja tältä sairaudelle, josta minä luulen, että minulla on, että minulla olisi ollutkaan. Tai kuinka Jumala armossaan antaa joka aamu uuden armon. Ja johtaa joka päivä lähemmäksi kohti taivaasta kotiin. Samoin me voimme pysäyttää itsemme huomaamaan, mitä hyvää Jumala tekee toisen ihmisen kautta. Rakkaani, älä seuraa pahaa, vaan hyvää. Demetrius on kaikilta, jopa itse totuudeltakin, saanut hyvän todistuksen. Kun ajatukset pidetään työllisinä hyvässä, niin pahoilla ajatuksille jää vähemmän peliaikaa ja syntyy myönteistä urautumista. Sen sijaan, että me keskittyisimme syntikeskeisesti synnin voittamiseen, niin me voimme keskittyä hyvään, joka on paljon hedelmällisempi tulokulma. Kuuntelin kerran radiota, siellä oli haastattelu, jossa haastateltiin rouva, joka oli ollut dementoituneiden ihmisten kanssa paljon tekemisissä. Dementoituneista vanhuksista jotkut ovat hyvin kärkkyisiä, mutta jotkut toiset ovat äärimmäisen seesteisiä. Hän muistaa yhden vanhuksen. Hän oli valoisa, joka toisti lakkaamatta. Siellä kun muistan oikein, sanat olivat erinomaista. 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 Kun näitä omaisia haastateltiin ja kysyttiin, että mikälainen ihminen tässä oikein on, niin omaiset sanovat, että aktiiviaikana hän oli hyvin myönteinen ihminen. Hän oli uraantunut myönteisiin ajatuksiin. Ja muistot, kaikki oli kadonnut. Mutta se myönteinen ajattelutapa oli jäänyt. On vanha viisaus, että kiusauksia vastaan voidaan taistella harjoittamalla sellaisia hyveitä, jotka ovat niille vastakkaisia. Usein hyökkäys on paras puolustus. Esimerkiksi, jos me haluamme voittaa ahneuden synnin, voi olla hyvä, että me päinvastoin, että me tyydymme vaan olemaan ahnehtimatta ja päinvastoin annamme omastamme. Vastaavasti, jos me haluamme päästä pois jostakin hyvin kaunaisesta ajatuksesta jotakin toista ihmistä kohtaan, niin me voimme aktiivisesti palauttaa mieliin, että mitä myönteistä siinä ihmisessä on. Ja olen itse huomannut, että se todella voi toimia. Meillä puhujilla on semmoinen myönteinen ilmoittelupaikka aina, että olenko minä sanoin takana, että olenko minä varma, että se on näin. Minä kokeilin tätä. Oli yksi henkilö, joka oli aika vaikea
niin minä käytän oikein aikaa, minä ajattelen myönteisiä ajatuksia ihmisestä. Ja todella se toimii. Se suhtautuminen muuttuu aika lyhyessä ajassa. Kyse ei ole itsepetoksesta, vaan kyse on siitä, että ihan oikea, että myönteisesti asioita palauttaa omaa mielensä. Ja niiden annetaan vain niin viipyä mielessä, en pidempään. Kaikkein tärkeintä on, että meidän ajatuksemme pysyvät kiinni Jeesuksessa. Ja että meidän ajatuksemme nousevat hänen hengestään. Parasta, mitä me voimme ajatella, on Jeesus itse. Kun me saamme katsella sitä rakkautta, jolla Jeesus meitä rakastaa, niin me alamme rakastaa. Mutta on asioita, jotka kovin usein irrottavat meidän mielemme Jeesuksesta. Ja maalliset murheet ovat juuri sellaisia asioita. Paavali kirjoittaa, älkää mistään murehtiko, vaan kaikessa saattakaa pyyntönne rukouksella ja anomisella kiitoksen kanssa Jumalalle tiettäväksi. Ja Jumalan rauha, joka on kaikkia ymmärrystä ylempi, on varjeleva teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. Älkää mistään murehtiko. Tämä koskee kaikkia ja kaikenlaisia asioita. Paavali kehottaa rukoilemaan, jotta meissä säilyisi Jumalan rauha. Kun me uskomme Jumalan lupaukseen kuulla rukoukset, me saamme rauhan niistä murheista. Me ajattelemme, että nyt tästä on tullut hyvän Jumalan asia. Ja kun meissä on Jumalan rauha, meidän sydämemme ja ajatuksemme säilyvät Kristuksessa. Mutta kääntäen voidaan sanoa, että jos me olemme rauhattomia, me olemme kiusauksille alttiita ja heikkoja niissä. Ja näin ollen, koska me niin kipeästi, siis sen tähden, että meidän ajatuksemme pysyisivät Jeesuksessa, koska me sen takia niin kipeästi tarvitsemme Jumalan rauhaa, niin kovin rauhaton ja koko ajan kiireinen elämäntapa ei ole hyväksi meidän hengelliselle elämällemme. Miten ihmeessä me voimme pitää mielessämme Jumalan sanaa ja elää alituisessa rukouksessa, jos koko ajan sääntäilemme sinne tänne, työssä ja vapaa-ajalla kiirehdimme, stressaamme ja hätäilemme? Joskus on mukavaa, että on tohinaa, mutta elämäntapana se ei ole ihmiselle hyväksi. Joskus me emme tosin voi kiireillä mitään. Se kiire on meille pakosta. Mutta joskus me voimme sille jotakin. Meidän on mietittävä, milloin meidän stressimme on turhaa, milloin se on ansainnut Kristuksen moitteen. Moninaisista sinä huolehdit ja hätäilet, mutta tarpeellisia on vähän tai yksi aihe. Valvomisaiheessa on päässyt